Oli isäntä unohtanut ottaa puikulaperunat mukaan, niin perskele, täällä pitää mennä teepaita päällä Stockmannilta hakemaan äkkiä. Tampereen Stockmannin supermarket pelasti ja puikulat on kyydissä ja nyt lähdetään jatkamaan poronkäristyksen tekemistä. Ja tervetuloa taas uuden jakson pari ja tänään tehdään, mitä me tehdään? Poronkäristystä. Poronkäristystä. Näitä juostiin äsken näitä pottuja tuolta nyt ympäri kylää. Joo. Niin se on puikula oltava tässä leikissä. Ei muu ei kelpaa. Jonkin verran poronkäristystä elämässä aikana tehnyt. Kyllä. Todella paljon. Onko tää niinku napapiirin sellin vakio ruokaa sen kalakeiton? Napapiirin sellillä aloittelin jo ensimmäistä poron. Ja ihan totta, silloin myös vuoltiin itse se liha siellä. Et sitä ei, nythän se kävi toikoreitin kautta, mutta mä oletin, että täällä on ihan poro pöydällä, mutta... Mistä se muuten, jos mennään ihan alkulähteelle, niin nyt otettiin tosiaan nyt taitoa poronkäristystä, mutta jos se lähtisi, niin se on niinku mistä paististako vaan sitten paisti tai lapa. Lapakäristys tai paistikäristys. Paistikäristys on pikkusen, sanotaan näin, korkeammin arvosteltu ja sitten lapakäristys vähän semmoinen huokempi hinta. Tää oli nyt paistia sitten. Jotain tämmöisiä high-end muistoja poronkäristyksestä. Missä olet syönyt parhaan poronkäristyksen? No voi hiivatti, mähän syön sitä poronkäristystä niin paljon, että niitä muistoja on vaikka kuinka paljon. Mutta kyllä nämä kans juontaa juurensa tonne sunnuntaipäiviin Rovaniemelle, kun meillä oli tapana aina, että isän puolen isovanhemmat kävi sunnuntaisin kylässä ja aika usein tehtiin sitten poronkäristys. Ja Roine-Veikko Antero edesmennyt isoisäni oli tämmöinen aika vallottava persona, joka aikoinaan muuten perusti Joulumaa Oyn ja oli aktiivinen tässä koko Joulumaan syntymissä Rovaniemellä. Okay. Oli myös joulupukkina tuolla Pukinpajalla. Niin eräs kerta, tämä ei liittynyt sillä tavalla siihen poronkäristykseen, mutta se oli semmoinen massiivinen tapahtuma, koska me syötiin poronkäristystä ja yhtäkkiä Erveikkoa Rastas löi nyrkin pöytään. Minä olen ukko ylijumala! Ja se on jäänyt mulla aina mieleen ja silloin oli poronkäristys tarjolla, niin siitä on tullut semmoinen ikuinen muisto. Hän kertoi siis tarinaa nimenomaan tästä joulumaan perustamisesta. No niin. Näin. Kyllä sulla löytyy näitä takataskusta. Joo. Eikä siellä, jos vaikka ymmärsin, niin kirjaakin ollaan nyt kirjoittamassa. Kyllä. Et sieltä nämä kaikki löytyy sitten tulevaisuudessa. Mutta tosiaan niin raaka-aineista muuten mä oon sitä mieltä, että niin kuin olen monta kertaa sanonut, klassikot syntyy yksinkertaisuudestaan. Ja ei niin kuin pelleillä, ei muslimitkaan rukoile joka toinen päivä toiseen suuntaan, ne on aina mekan suuntaan. Ei mekään poronkäristystä tehdä joka toinen päivä toisella tavalla. Se on yksi tapa ja sillä se tehdään. Sinne ei kuulu. Perhana mä oon nähnyt kaiken näköisiä virityksiä, kun porukka laittaa, jos jotakin sinne. Jotkuhan laittaa kermaakin. Eihän se kuulu siihen. Tempa se pussi auki. Eli poronkäryä, paisti leikattu ohueksi, se on rönkän lihan. Kyllä. Tässä vaiheessa pakko antaa pieni suutautti meidän uusille veitsillemme. Kyllä, erinomaista. Eli edellisjaksossa, jos katsoitte, niin tehtiin karilanpaistia ja Artolle tämmöisen makeen rosellin veitsen. Tässä on molemmilla tämmöiset isäkoivukahvaset laserikaiverretut versiot. Näitä löytyy tosiaan, voi laittaa alle näkyviä leikkaa kuin partaveitsiä toistaiseksi. Ja nyt mä yleensä kippaan ne jonkun talouspaperin tai tämmöisen harsokankaan päälle, jos siellä sattuu olemaan ylimääräistä nestettä, että saataisiin mahdollisimman kuivaksi se liha. Ja varsinkin kun nämä pakkasissa myydään, niin saattaa olla pikkusen, että on vielä kohmeista, niin vähän taputtelee tiedäks ylimääräiset nesteet pois. Niin saadaan se ruskistus siihen. Saadaan parempi ruskistus siihen. Ja niin kuin näet, niin hienosti leikattu ihan ohutta siipaletta. Noin. Näet, niin aika paljon täältä kumminkin nestettä tulee sitten. Pannut kuumana. Mulla on nyt tuossa hyvät pannut, tommoset paksupohjaiset, oikein kuumat, molemmat pikkusen savua siinä. Tärkeä on tässäkin se, kun me tehdään käristys. Se ei ole keitetty liha, vaan se on käristys. Silloin se tarkoittaa, että se pitää käristää.
Me halutaan sen kunnolla sitä väriä. Ja edelleenkin tässä sama juttu kuin Karjalan paistissa. Patoihin öljyt ei kuulu, sinne käytetään voita. Voipannulle annetaan sen lähteä siellä kunnolla ruskistuun. Tässä vaiheessa sitä voi pikkusen jo suolata tuota pintaa. Edellisessä jaksossa me varusteltiin suonelle veitsillä, niin mä lupasin, että tehdään tämmöinen 4 jakson sarja, mikä kuvataan, niin me voidaan varustella sua lisää. Käytetään siihen mutta annetaan sulle pari putelia, mulla on tuolta, niin meidän paistajien maustesuolaa nyt kotiin vietäväksi vielä. No niin, kiitos. Tämä tulee tarpeeseen, nimittäin sehän on erinomaisen hyvä suola. Kyllä. Ja tätä saa itse asiassa nykyään, jos menette käymässä, niin paistajien omasta verkkokaupasta ja sitten siellä on muutama muu verkkokauppa ja Tampereen alueen sittarit ja toivottavasti nyt joku haluaa tuonne Helsinkiin päin ottaa pian kauppoihin myynnin. Tämä on kyllä hyvin kulunut. On varmaan ensimmäiset 1000 purkkia laitettu kaupaksi ja toimiva tuote. Kyllä. Ja toinen juttu on se, että me ei haluta tuonne pannulle isoa kerrosta poroa, vaan tolle aika maltillisesti. Nyt jos me heitetään kaikki sinne yhtäkkiä, niin pannu lähtee jäähtymään ja me ei saada sitä käristystä aikaa. Ja sanoisin näin, että tässä hommassa niin pannu ei voi olla liian kuuma. Toki jos jollakin teflonpannulla lähtee tätä tekemään, niin eihän sitä käristämistä tule yhtään mitään. Annetaan rauhakseen tulla väriin ja sen jälkeen vähän pyöräytetään. Silloin kun tehdään isompia määriä, niin jopa uunissa voi tehdä. Että laittaa johonkin uunipellille ja sitten siellä käristää se. Voisi sanoa, että virheet, että okei, ruskistaminen, siipikastikke ja muiden erikoisuuksien kerman sekaaminen. Mutta mitä muita on semmoisia, miksei ehkä nyt voi mennä vihkoon? No se, että tästäkin tulee keitto. Eli nyt kun lähdetään kypsentään, niin mä tykkään yleensä tehdä se uunissa, mutta moni tekee sen totta kai myös kotona niin liedellä. Niin tehtäisiin silleen, että se ei uisi siellä nesteessä se poro, vaan silleen, että pikkusen se lihan pinta näkyy siinä nesterajan yläpuolella. Niin silloin me saadaan se, siitä ei tule semmoista ihan keitettyä. Ja loppuvaiheessa, kun se lopputulos pitäisi olla silleen, että neste on lähestulkoon haittunut. Et puolet maksimissaan siitä lihan määrästä on nestettä. Ja silloin se on tietää, että se on tiivis maku. Mielenkiintoista makumaailmainen kysymys. Tuossa kun kävin ostamassa tätä poronkärjistystä, niin nythän siinä oli myös tarjolla sitten tätä Saksan hirven versiota. Niin miten, jos nyt joltakin ei löydy poronkärjistystä ja haluaa sitä nyt ehdottomasti tehdä ja Saksan hirveä tarjolla, paljon sä huomaat makueroa siinä? No kyllä siinä aika paljon huomaa. Porossa on kumminkin semmoinen pieni riistainen maku. Ja Saksan hirvi on mun mielestä on paljon miedomman makusta. Nyt kun tää on saanut pikkusen täällä väriä, nyt voidaan lisätä tänne toiselle pannulle. Saadaan siellä vielä käristettyä loppuun. Mutta niin kuin Karjalan paistissakin. Maut talteen. Kaikki maut talteen. Me ei haluta hukata tätä hetkeä. Ja näin. Toi on kyllä varmaan toi tommonen makujen talteenottaminen semmoinen, että veikkaan, että ei 70% kotikokeista, niin ne ei tota hommaa tee. Mutta otapa lähissä tästä nyt. Alkaa näkymään, että siellä oikeasti on käristynyttä lihaa, eikö vaan? On. Toi on se, mitä haetaan. Paljon väriä. Aika hyvän teki poika. Jälleen kerran. Ja valurautapata olisi tietysti sarpanevan pata varmaan kaikista parasta, mutta nyt tänään meillä on käytössä tämä ranskalainen Le Cresetin pata. Ei ole mitään yhteistyötä, vaikka voisi olla. Niin nyt tosiaan tänne, näissä oli se pikku suola, että saadaan kaikki täältä irti. Padoista pakko sanoa väliin, että meillä on tuossa tulossa tulevaisuudessa paistajien kanssa tämmöinen patakisa. Ja niin mä voin laittaa siihen alle linkin näin omaan suosikkipataani, että minkälainen se on. Niin. Nyt mä tänne pistän vähän suolaa. Ja tosiaan tehdään nyt tää, kun tehtiin karjalanpaisti uunissa, tehdään tää liedellä. Okay. Nähdään vähän sekin. Eli lientä tänne tosiaan sen verran, että tosta kaadetaan, vähän saa jäädä pintaa näkyviin tuohon lihaa, ei uppeluksi asti. Mausteena ei ole mitään muuta kuin suola. Ja sitten lopuksi, kun ollaan kypsennetty, niin lopuksi sinne pikkusen laitetaan voinokare. Saadaan vähän sinne
sinne kiiltoa siihen juttuun ja voista vielä vähän makua. Klassinen Lapin puikulaperuna pyre. Kato, kun meni aikaa hyvin taas. Mitä ihmettä? Nyt osuu kyllä nätisti kohilleen. Enkä edes mitannut. Mutta tälleen näin. Ota siitä pikku kuva, niin siinä ei tarvitse ton enempää olla sitä lientä. No, just peittyy. Joo. Jätetään sen tuohon nyt, jätetään se tuohon poriseen. Mutta sitten tästä pottupyreestä tai pottuvoista. Silloin kun puhutaan pottuvoista, niin kuin se sen kertoo, pottuvoi. Pottu ja voi. Siinä ei ole maitoja, ei ole vettä, ei mitään. Keitetään perunat kypsäksi, sen jälkeen muussataan ne. Mä tykkään itse käyttää tämmöistä perinteistä silloin, kun tekee pieniä määriä. Tää on hyvä. Tää ensin rikkoo, tää muussa. Tuohan on edistyneen versio. Joo, high-tech. Ja sitten voita kuutiona joukkoa vispataan. Suola perään ja that's it. Monet sitten käyttää jotain sauvasekotinta ja haluaa tehdä sitten sillä, mikä se oli se, pamiksilla painaa vaikka tommosen niin. Pamiksi on huono perunamuussin tekoon, koska se tekee siitä liisteriä. Se rikkoo sen tärkkelyksen niin, että siitä tulee semmoista venyvää. Joo. Sitten mieluummin, jos ei käytä käsimurskaan tai tämmöistä survinta, niin voi käyttää hyvinkin sähkövatkain. Eli mä näytän sitten siinä vaiheessa, kun nämä perunat on kypsiä. Siinä on muutama tarkka vaihe sen pyreen tekemisessä. Mutta sähkövatkainta sillä voi tehdä myös. Okay. Ja sillä saa myös kuohkeutta siihen lopputulokseen. Mutta keitin veteen pikku suola. Nyt odotellaan sitten. Selvä. Tämähän on koko päivä vaan odottelua, hauduttelua. Niin. Ja sitten hei, totta kai täytyy mainita äidin keräämät puolukat Rovaniemeltä. Ne sokeroidaan, pikkusen sokeria joukkoon. Ja myrttisiä. Jos Turun sinappia ei paina, niin ei kyllä myrttistäkään kukaan paina. Myrttisen suolakurkut. Ja hei, tästä kiehumista vielä. Eli nyt kun se saadaan kiehumaan, niin sen jälkeen se pudotetaan se lämpötila. Sillä että se pikkuhiljaa poreille. Ja tässä on sama juttu. Jos te haluatte nopeasti saada haihtumaan lientä, niin kansi veksi. Jos haluatte vähän hitaamman kypsennyksen, kansi päälle. Ja tällöin siitä tulee vähän enemmän semmoinen niin kuin höyrystetty pata. Mä itse tykkään kypsentää ilman kantta, liedellä ja uunissa. Hyvä. Sittenkö me odotellaan vaan? Nyt odotellaan. Vähän väriä. No syö itse. Syö itse. Pitäisikö pikkusen pienentää pannun lämpö? Ei. No okei, joo. Palanen ja paahtuneen on häilynyt. Mutta Käristys alkaa olla kärissy. Joo, ja perunat kypsät. Nyt mä näytän tämän yhden jutun. Puikula peruna, helposti hajoava peruna. Mm-hmm. Nyt kun se on keitetty, mä laitan ne takas kattilaan. Siivilöidään neste pois ja takas tuonne kattilaan. Ja tärkeää, että tässä vaiheessa me annetaan se hetken aikaa tuolla olla. Saadaan haihtumaan se keitin vesi pois. Se on sen verran rakenteeltaan höttönen se peruna, niin se ei imaisee sitä nestettä sisällä. Eli tää kannattaa tehdä. No mitä tuossa puikulasta? Se on semmoinen varmaan ikoninen suomalainen peruna, mutta aika harva varmaan tietää sen, miksi se on niin hyvän makuinen tai miksi sitä käytetään, niin onko tästä jotain taustatietoa? No Lapin maastossa erittäin haasteelliset niin kasvuolosuhteet, mutta tiivis ja lyhyt kasvukausi. Sitten tämä on käytettävyydeltään tässä muussissa on ihan huikea. Kun se on sen verran jauhoinen perun, niin siitä tulee niin hieno muussi. Käytätkö mihinkään muuhun niin kuin puikulaan? Kyllä, joo. Esimerkiksi ihan kokonainen puikula puoliksi vähän maustaa ja kuumassa uunissa paahtaa. Mutta siinä on se, että se kypsyy paljon nopeammin kuin normaali peruna. Okei. Joo. Niin tällä tavalla, nyt me nähdään nämä perunan pinta on tämmöinen hyvin kuiva. Niin me ollaan saatu sieltä sen neste kaikki pois haihtumaan. Ja sen jälkeen me otetaan tää survin, high-tech survin, jolla aletaan survoa. Ja niin kuin näet, niin tää menee, melkein puhaltamalla menisi tää peruna murskaksi. Puolet, kun siellä käristyksessä on nestettä lihan määrästä jäljellä, niin tossa on niin kuin oikea määrä nyt nestettä. Se on pikkusen näet kuin niinku täyteläisen värinänsä. Ja tää on keitetty vedestä. Se ei ole mitään lihalientä, vaan ihan vedestä lähdetty. No, tänne puikula muussiin niin voita
sen verran, että me saadaan siitä hyvä notkeus. Tuommoinen perinteinen pottuvoi reseptihan puolet perunaa, puolet voita, mutta me ollaan tässä syöty jouluaikana niin tanakasti, että pakko ottaa kiloja vyötäröltä pois, niin ei pistetäkö vähän vajaa puolet tätä voita. Mutta sehän on näistä meikäläisen aikaisemmista kokeilusta, että eihän se voi nyt pahaa tee, kun se on se kaikki hiilari, mikä sinne kyljessä tulee. Se tulee sitä perunasta. Niin, no se on se, joo. Toki ne nyt kompona sitten, kun vetää hiilaria ja perunaa tai voita, niin sitten ne ei välttämättä toimi niin kuin pelkästään se rasva. Mutta niin kuin näet, niin aika hyvän näköistä siitä tulee. Todella pehmeä, hieno. Tosiaan tämän voisi myös tehdä tuolla sähkövatkaimella. Sinne saisi vielä enempi kuohkeutta. Pikkusen mä laitan sinne suolaa. Ja tosiaan tuossa on vähän sokeroitua puolukkaa ja viittikö heittää myrttisen, niin pituussuunnassa. Puoliksi ja sitten vielä puoliksi. Äsken uhoisin, että saattaa olla sun elämässä paras kärppä, minkä tuut syömään. Onko se syönyt paljon keristystä? Joka jonkin verran. Kyllä mä sitä melkein sanon, että silloin kun tuonne pohjoisen maisemiin menee, niin kyllä se sieltä yhden kerran reissussa vähintään tulee niinku, ja tykkään tosi paljon. Tää on kyllä niinku ihan, on semmonen niinku suosikki. Joo. Ja poron maku yleensäkin, niin olen samaa mieltä sun kanssa, mitä aikaisemmin kysytte, että niinku ehkä paras liha. Että vaikka nyt nuo erinäköiset wagyu-naudat on hyviä ja toimii, mutta kyllä poronliha on vaan. Poro on poro. Poro on parasta. Ensin liha, nätiksi keoksissa siihen. Ja sen jälkeen lientä. Sen verran lientä aina, että pato alkaa pikkusen vuotamaan. Nyt siellä vuotaa. Joo. Se on se oikea määrä. Puolukat siihen päälle, myrttiset, näkkä pato vuotaa. Ja tähänkin voi laittaa, jos haluaa, klassisen persilian. Se on kaunis. Jälleen kerran. Se on hieno. Maistetaan. Uskaltaako se rikkoa? Nämä on niin kauniita annoksia aina, mitä sä tässä meidän setissä rakentelet. Kyllä, sen on. Se hiljenee. Moni sen poron ääressä hiljaa. On se aika hyvä. Tappa lientä. Sinun maku on muuten todella paljon. Ja se on vaan vesi ja suola. Ai. Kyllä se on semmoinen homma, että herra presidentti Stubb, niin joka ikisessä itsenäisyyspäivän juhlassa pitäisi olla poronkäristys tarjolla. Viekää tätä keittiölle. Siellä on kuitenkin tätäkin jaksoa selvästi varmaan Linnan keittiömestari kattelee. Niin Kyllä. Nyt. On nimittäin semmoinen homma, että olisi syytä nostaa joku semmoinen ruokalaji Suomessa arvoon, joka nyt voisi hyvinkin olla poronkäristys, joka tarjoiltaisi aina tämmöisellä valtion vierailulla. Niin. On se sitten pienissä tai isossa määrin, mutta jotenkin aina. Niin, semmoinen varmaan joku nyt, ymmärrän sen, että tuodaan paikallisia raaka-aineita, mutta ehkä sitten isossa kuvassa, että kansainvälistettäisiin, niin semmoinen yksi ikoninen ruoka. Vähän niin miettii, että joku sushi tavallaan sellaisenaan ymmärretään Japanin ikoniseksi tuotteeksi tai joku muu, niin kyllähän tässä olisi niin kuin aina siihen, että suomalaiset ruuasta saataisiin vietyä sanomaan, että se oli muuten hyvää. Ja poro on tietysti vielä niin kuin tuotteena semmoinen, ettei nyt ihan joka maasta tuolla niitä lihoja ole saatavilla. Ei tarvitse pelätä, että siellä pippuri kolahtaa hampaaseen. No ei. Ei ole pippureita. Tämä menee jo niin kuin tämä menee huonohampaisellekin tämä soppa kyllä. Mites ennen kuin löydään vielä pakettiin, niin no laittakaa tässä vaiheessa meikäläisen kanavat ja tykäkkää ennen kaikkea videosta ja kavereille. Ottakaa Arton kanavat siellä, mutta onko nyt varsinkin kun Lapin sesonki tässä alkamassa parhaimmillaan, niin löytyykö poronkäristys? Löytyy meidän listalta aina. Ja meillä on aina saatavilla. Jos tuutte Lappiin ja haluatte syödä poronkääristystä Rovaniemen levi ylläs, no periaatteessa tunturi kuin tunturi, niin kyllä löytyy.
Joo. Kyllä löytyy. Onko joku rafla, mitä sulla nyt on? Onko siellä semmoinen niin piste? No Apukka Resortista, sieltä löytyy poronkäristus aina. Okei. Ja sinne voi tulla, voiko Sapukkaan tulla syömään ihan niin kuin... Voi tulla syömään ravintolaa. Joo, vaikka jäisikään yöksi, niin Kyllä. siinä on ihan avoin ravintola kaikille. Joo. Ja siellä on kärppä tarjolla. Onko se etelän rafloissa, niin mitä stadilaiset, ymmärtääkö ne tämän päälle ollenkaan? No, kyllähän niin kuin etelässäkin turisteja on sen verran, että voisi jopa kokeilla. Mutta ehkä meidän ravintolat on vähän, kun ne on vahvasti ranskalaisuuteen tai johonkin muuhun maahan kallellaan, niin siellä on vähän huono tarjota. Joo. Hyvä. Me laitetaan tämä jakso pakettiin tältä erää. Iso kiitos jälleen kerran ja tehkää poronkäristyskä ja viekää sanomaa eteenpäin. Saadaan tästä semmoinen kansallisruokamaailma. Kyllä. Rohkeasti. Moro. Moro.